Niin se on. Tuo. Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan uuteen melontaseikkailuun. Lähdetään tämmönen yhden yön retki tekemään tästä Mikkeli-Anttolasta. Anttolan venesatamasta. Lähdettiin äsken liikkeelle ja suuntana on saari, minkä nimeä nyt en muista. Matku. Mulla jäi vaan mieleen, että ne on Makusaaret, mutta ei ne ollut Makusaaret, kun ne on joku Matkut-saaret. Tästä oli joku... Tästä oli 10 kilsa. Kello on nyt 18, jos me 9 aikaa oltais perillä, ne osakkuva. Varmaan näe mitään, kun aurinko paistaa suoraan takapäin. Eli aika hyvä. Nyt vähän keinuttaa, kun meni tuo moottorivene tuosta ohi äsken. Joo, Mikkeli-Anttolasta lähdettiin liikkeelle ja siinä on oikein hyvä Saimaan geoparkin, semmonen kanoottilaitturi tuossa, mikä kesäpaviljongin ja niin NS-sataman välissä. Siihen saa, tai en tiedä saako siihen ajaa, mutta minä ajoin, jätin auto siihen parkkiin siksi aikaa, että purin kuorman ja sitten ajoin auto siihen paviljongin pihalle. Kato, pulputtaako tää kanootti vettä, mutta ei onneksi. Oh, siinä on ilkeästi tätä. Uppotukki tai joku vastaava. Tuokko veneellä päräyttää, niin se on oksat pois kirjaimellisesti. Ollaan Luonteri-nimisellä järvellä. Tää on Saimaata, mutta vähän niinku erillään Saimaa päävesistöstä, koska jotenkin tällä oli kun asiaa vähän tutkin, niin mainittu. Melko luonnontilainen järvi. Täällä ei vissiin pitäisi ihan hirveästi sellainen niin mökkiasutusta olla. Ja tän pitäisi olla oikeesti niinku semmonen tosi erämaamäinen järvi suorastaan. Tää on aika syvä. Se ihan väärin muista, niin olisiko ollut 70 metriä syvimmältä kohdalta. Näitä moottoriveneitä on ihan reilusti tulee täällä. Kohta taas keinut. Lapsilukot pitää olla aina juomapulloissakin. Eihän tätä saa kiinnikään. No, ehkä se tossa kestää. Ei kestä. Voi. Ihan varmasti meni äsken norppa. Tässä minä vaan kuvittelen, koska tää on norpan elinaluetta. Kotivesistöjä. Mutta ihan varmasti nousi äsken pinnalle jokin. Minä toivon, että se olisi norppa.
On ihan sikasiistii nähdä norppa. Jäähän seuraamaan, miten tilanne kehittyy. Kyllä se kohta tulee. Tää on jännittävä hetki. Tää luontari on kyllä ihan uskomaton paikka. Tää osa Saimaan järvialuetta, varmaan tuossa aikaisemmin jo sanoikin. Sijaitsee täällä Etelä-Savossa Mikkelin ja Puumalan välissä. Täällä kun meloo nyt, tää lyhyen matka mitä ollaan tuntu, 4 kilsaa satamasta. Vaikka tässä on mökkejä nyt siellä täällä muutamia, niin kyllä tää tuntuu, kun täällä ei kuulu mitään. Pelkkiä lokkien ääniä. Tuntuu, että kun olisi keskellä erämaata. Ja minä netistä lueskelin, että minusta joku blogi oli vissiin kanssa käynyt tää tekemässä kajakkireissua, niin oli kans kuvailla tätä niin erämaamaiseksi järveksi. Me ollaan saatu yltää tänne aika syvälle ennen kuin alkaa tummumaan. Sitä on ihan uskomattoman hieno paikka. Tosi rauhallinen ja tosi koskemattoman oloinen paikka. Anteeksi, kun te ette nyt oikein näe mitään, kun tuo aurinko paistaa. Kyllä kohta mennään tonne saaren taakse. Tämä järvi on aivan valtava. Yli 400 neliökilometriä ja maisema vaihtelee koko ajan. Välillä on ihan peilityyni selkä, niin kuin äsken tuolla oltiin. Ja seuraavaksi löytää itsensä taas saarien välistä suojaa saa poukamaan niin kuin nyt ollaan menossa. Sitä on tosi hieno paikka. Varsinkin melontaa ja tällä niin kuin nyt meillä on niin yö yli retkeä. Mikä parasta tällä saarella kuin järvellä. Täällä ei ole juurikaan ruuhkaa. Saa oikeastaan olla rauhassa luonnon keskellä. Tää on oikeasti niitä harvoja paikkoja, missä nää tänä päivänä niin voi olla yksin luonnon keskellä ja oikeasti kuulla vaan hiljaisuuden. Tietysti tässä välillä kuuluu aina noita kuikkien ja lokkien huutoa jostain kaukaisuudesta. No nyt ollaan semmoisella alueella, että täällä on mökki. Tuolla on takapäin ja tuolla puolella näkyy mökkejä, mutta kuuluuko tuohon videoon? Siellä missä ei ole ihmistä, niin luonto kukoistaa. Ei oo hyttysiä. Eikä kyllä ketään muita. Kun vaan minä ja te siinä ruudun toisella puolella. Täällä ollaan kyllä ihan tyystin omassa rauhassa. Ja sitähän me tultiin hakemaan. Siis ihan uskomattoman kristallikirkasta vettä. Nyt menee joku
moottoriveneellä tuolla saari ja tolla puolella siellä. Veneväylä menee siellä. Ihan siis tää on tuulesta temmattu saari. Järvi. Ei ollut mitään havaintoa. Tämmönenkin paikka on oikeasti olemassa. Ja tää on siis tähän mennessä ei ollut siis 5 kilsaa ja lähtöpaikasta niin ihan myyty. Ihan 100 varmasti tänne tullaan, mutta toistakin. No, unelma nyt ohi. Kävisi melokkiin, niin päässään sinne majapaikkaan. 2 kilometriä vielä matkaa. Tämähän ei etene mihinkään, jos tässä vaan jäähän tuijottelemaan näitä paikkoja. Matka jatkuu. Nyt tultiin taas tämmöiselle melko isolle selälle. Sitten se katsoo, onko tässä nimeä. Kiukuan selkä. Olisi tää niinku nimeltä ilmeisestikin. Tässä on olikohan Saimaan virkistysaluesäätiön ylläpitävä mesta tuossa vähän matkan päässä. Myös mietin, että jäätäisikö me nyt siihen. Kello olisi 19.42. Vai mentäisikö sinne alkuperäiselle? Vähän alkaisi nälkäkin olekin. Tuo on Härönsaari toi. Pieni Kapasaari olisi tuolla. Saha-Jussi on ilmeisesti tuo tossa. Ja Saha-Jussi saaren vieressä olisi se onko se nyt mikään leirintäalue, mutta semmonen retkeilyalue. No se jää ton saaren taakse just tonne. Käydään tossa laiturilla vähän kattoo, että minkälainen toi on. Jäähäkö siihen vai mennäänkö tonne. Nyt minä sanon teille, kun meillä on tää auki tässä. Makut-saaret. Mennäänkö sinne? Siellä näyttäisi tommonen kiva poukama olevan, että sinne saisi kanootin varmaan leiri aika hyvin. Voisi olla, että jätetään se toiseen kertaan tänä kesän vielä Tää oli vähän tämmönen extempora reissu, että eilen iltan periaatteessa vähän mietittiin mietin ja tänään sit päätin. Siellä on muuten porukka. No, mennään katsomaan. Joo, ei jääty tuohon retkeilyalueelle. Siinä oli sen verran paljon porukkaa, että tultiin kuitenkin hakemaan omaa rauhaa, että mennään alkuperäisen suunnitelman mukaan sinne Matkut-saarille. Tossa oli 5 vai 6 kajakkia. Ei ois siellä ei kauhean hiljasta olisi ollut. Tää vähän pettää aurinkoa. No nyt se pirulainen meni ottaa minun auringon pois. Pitkä ja iso pilvi tulee. Ehkä se sieltä vielä meille ilta-auringon paistaa. Kympin maissahan se pitäisi laskea horisontin taa. Olipa runollista. Nyt ollaan keskellä selkää, niin nyt en kyllä rupea takkia tempoa päälle. Nyt vasta katsoa, että onko käsi mikä kurottaa ja toinen käsi on tuolla. Ja se tulee hakemaan meitä. Hienosti tekee tommosen. Onko tuolla syöksyvirtauksia tossa. Tulee tollain alas tuolta.
Kamerassa ei varmaan näy niin helposti tai selkeästi tuo, mutta oikeesti kyllä aika hienon näköinen. No hui hemmetti. Ihan suoraan mentiin semmosen hito iso kiveen yli äsken. Yhtään ei nähnyt, kun yritti kuikuilla. Tossa tuo merkki. Jossain. No. Tossa. No kai se sinnekin. Ei näe tosta kameran näytöstä mitään. Mut joo. Ihan sattumat osuvaa silmään. Yhtään jos olisi vähempi ollut vettä, niin olisi saattanut käydä hassusti. Olisi voinut vähän säikyttää. No kohta saadaan aurinkokin takas. Jee! 2 tuntia 14 minuuttia melottu yhtä soittoa. 8,5 kilsaa. Aika rauhalliseen tahtia tässä ollaan. Oi! Käytä tuijottelemaan noita alkupään maisemia, niin ne oli ihan käsittämättömän hienot. Käkikukku jossain. Siis ihan käsittämättömän kirkasta. Näkyy tuolla siis herranjesta, kun näkyy pitkä. Tottunut siinä meidän kulmilla, kun se on vähän semmoista ehkä sameeta se vesi. Ei se näin kirkasta ole mitä tää. Tää taisi ollakin aika ravintoköyhää, jos ei ihan väärin muista. Kyllä tämmöisissä ihan oikeesti niinku sielulle päin. No mut tää on, hei, ensimmäinen järviretki melonta sooloreissu ikinä meikäläisillä. Tästä päässään nyt tän homma, kun ihan oikeastaan homman makuja. Oi että kun aurinko lämmittää. Seuraavaksi etsitään joku jokiretki Itä-Suomeen. Ehkäpä. Siis ei katsota yhtään, että jatkettiin matkaa, ettei jääty siihen retkeilyalueelle. Käydään huomenna sitten paluumatkalla. Stopataan siinä, koska siellä on yksi juttu, missä minä haluan käydä. Tähän nähdään, tossakin on tämmönen tolppa, missä on valkoinen tommonen kyltti tai lappu ja tuolla puolella on vihreä samanlainen. Valistakaa. Kertokaa minulle, mitä nuo on. Onko ne jotain retkireittejä tai tämmösiä. Nyt kun muistin, jäi muuten korvatulpat kotiin. No, uni on ihan yliarvostettu välillä.
Joo. Makutsaari. Oho. Vähän hikoilu. Tänne me jäähän yöksi. Ja ruvetaan kohtakö vähän sapuska alkaa olla jo aika kova nälkä. Ja virittelee sit teltta pystyy tähän johonkin lähelle. Lähdetään tekemään vähän tulta, niin saadaan nälkää siirrettyä huomisen. No niin. Voin kuvata tuon teltakasauksen, mutta eipä se nyt varmaan ole väliä. Teltakasauksen jo videota netti täynnä, niin meidän nyt tähän ton sadesuoja vielä päälle ja kasaan ekana tän teltan ja lähdetään sit vasta tekemään sapuskaa. Tää on ihan kiva teltta, jos katsotaan. Se on hyttysverkkoa, mesverkkoa suurimmaksi osaksi. Naturehaakin Mongar 2 taisi olla malliltaan. Joo, nälkähän tässä alkaa tulemaan. Lähdetään tekemään sitä ruokaa. Tosiaan biffi, mikä oli tänään aterian sinne Denver steikki. Lyö tähän vaan suola ja pippuripintaa ja missä meidän utility bagista otetaan meille. Muistikortti täyttä. Otetaan sipulille. Äsken oli sanonut, niin utility bagista paistipannu. Vetää se tos grillis kanssa. No, otetaan tuon takaa. Ääniä kuuluu. Ehkä se oli ihan vähän mylkkää molemmin puolin. Suolaa. Sitten pippuria vähän vielä. Se saa pötkytellä siinä hetken aikaa. Sinne sukeltiin riisipussi hautumaan 10 minuutiksi. Siinä olisi nyt. Oi, näyttää hyvällä. Ja sitten tietysti sipuli, riisi. Pihviä ja sipuliriisi. Onko tähän ulkoilmaravintolaan enempää enää toivoa? Vetään ruokanaamariin ja mennään untemaille ja me nähdään seuraavaksi aamulla taas. Moikka! Huomenta. Oli paha yö.
7.15 aamulla. Nyt sellainen, sanotaan, edes muutaman tunnin sain nukuttua. Makualustasta lähti ilma tyhjäs vaiheessa yöllä. Sattuikin joku juuri just tähän alaselän alle, niin voi terve. No. Puhallettua takas tähän. Menee huuru. Saa puhallettua takas ilmat tähän. Saa tästä vähän nukuttua. Ei nyt nuo linnut. Minä epäilin, että linnut pitäisi heräillä enemmänkin, mutta eipä ne nyt kauheasti häirinnytkään. Käymme lähetä kohta aamupalaa tekoon. Tästä päivä lähtee. Aurinko rupeaa paistamaan ja on hyvä päivä tulossa. Kyllä tästä. Sitä se olisi aamupalaa vähän sipulia, pekonia ja kananmunia pannulle. Maisema on aika hyvä. 10 astetta näyttää lämpötilaa nyt. Se pitäisi vissiin tuohon lähemmäs 20 tänään mennä. Vesi on ihan peilityyni, niin kuin näkyy. Ja linnut mekkaloi. Ihan uskomaton konsertti. Aloitti varmaan joskus tuossa 4 aikaa. 4 aikaa huutamisen. Mutta harvoin pääsee näin hiljaiseen tai rauhalliseen paikkaan. Ei kuulu autoja ja ei kuulu ihmisiä. Pelkkä luontoa tässä ympärillä. Sitten pitäisi nytkyttää tää ovikkooti eteenpäin. Karttaselaan on kyllä hyvä, kun ei ole paperikarttaa nyt mukana. Siis kattokaa nyt tätä vettä. Kylmähtää. Vitjako tekisi meidän mennä uimaan. Tossa kun seisoskeli tuossa kalliolla tuossa takana, niin ihan varma, että tässä näillä mai jälleen kerran se norppa varmasti kävi pinnas kurkkimassa. Tuli niin iso aallo, tai siis toi... Mikä tää? Miksi sitä nyt? Kun rikkoutuu, kala hyppää tai muuta. Kuitenkin se pyöreä systeemi. Niin oli niin iso, että ei se voi olla. Tai sit se pitää olla ihan jumalattoman iso hauki. Siinä on taas kunnon kivimöhkäle. On onneksi. En tiedä näkyykö se kamera. Hemmetin iso. Sen onneksi näkyy pitkästä matkasta. Mut sellainen on ihan tuntematon järvi. Pitää olla tarkkana aina noittakaan. Eikä hassusti. Se olisi paljon ikävämpi juttu, kun heittäisi lipattaa. Tuo vesi ei nimittäin ihan hirveän lämmintä ole. Sitten tultaas tänne. Mikä tää nyt oli? Virkistysalue. Muisti on näin hyvä. Korvensaaren virkistysalue. Täällä pitäisi olla yksi yllärijutska. Käy vähän katsomassa. Tää löytyy grillikatokset, kunnon roskikset,
Se löytyy vessa, missä näkee ovi jätetty auki. Mut se mikä itse houkutti tässä, niin tuolla tuo näkyy, niin täällä on sauna. Tässä tääkin sulla on laituri täällä. Sauna edustalla. Katsotaan. Tää on vielä lämmin. Täällä on tietysti täällä on käyty vasta saunassa. Me taitaa laittaa tulet nimittäin kiukaaseen ja tää hakee puita tuolta. Pääsee kohta löylyyn. Ei pari kiloa lähtää padas vettä. Oh, hyvä. Joo. Lähdetään hakemaan vähän vettä. Pesu- ja löylyvettä. Ja pesuvehkeet. Tietenkin. Väliä. Melkein tekis me mennä uimaan, mutta ei pysty ihan liian kylmää vettä. Ja sit jos käytätte tämmösiä yleisiä saunoja, niin kuin tääkin nyt on Saimaan virkistysalueyhdistyksen ylläpitämä sauna ja saunamaksulla katetaan noita huollon ja saunapuiden kustannuksia, niin maksakaa se mitä ne pyytää, et ei oo iso kustannus. No. Sinne meni. Minä kiitän. Äärimmäisen hyvät löylyt. Me lähdetään tästä nyt sitten takas tonne Anttolan satamaan ja pakataan kamat autoon ja lähdetään kotia kohti ajelemaan. Ai että kun aurinko lämmittääkin kuumasti. Ja oikein paljon kiitoksia, jos et jaksanut katsoa video tähän asti tai tänne asti. Ja jos tykkäät tämmöisistä, niin laita kanava tilaukseen ja laita kello päälle, niin saataan ilmoituksen sit kun uutta sisältöä olisi tyrkyllä. Ei minulla varmaan tän enempiä muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla. Kiitos. River's gonna cry when you're gone.